Sniper! Kuuliks sä Faldamagen? Otin raketin feissiin ja otin sen Faldamagen siitä, kun se pussaa nyt vakaa. Cheers, mate! We did it, mate! Yeah! Hey! Nah! No! Vittua tätä vaivaa. Vai minun? Oh, no niin on. No. Hyvä tekee. Oh. Mä en osannut päättää kumpaa mä ammu. Minisentra vai Engineer, eli mä en saanut kumpaakaan. No tämä on ihan tää swottiservi, täällä ei. No vaan. Mä olisin uskonut. Joku 11 botti. Ei vittu. Heillä on varmaan 3 aina. On liian monta. Sä pelast hyvin. Niin kauan. Putti spens! Mitä? Mä tähtäsin tuota pyroa tuolla. Mä kävelin siinä sun ees, että mä katon saa
backstabia, että tankkasin vahenua. Se oli ihan... heiti yhden randomin pipein sinne ja tappoi takseen. Oh, mitä? Mitä? Mistä se? Aha. Okei. Okay. Joo, mä okei. Okay. Siis koittaa laittaa shiftiä, niin mitä vittua? Painan vain shiftiä lekkeen. We did it, mate! Mitä tuossa tapahtuu? Mies Pirissin kooda. Joo, se pätti. I'm pretty sure our spy is cheating, by the way. Okay, let's kick him. Alright, the one he's cheating. Spy is cheating. Yeah, wrong guy. Yeah, that's so cool, man. As you said, he's cheating. We're kicking him. Bye bye, Nico. Oh, yeah, bye bye. Bye bye, guys. Love you guys. Joo. Joo, niillä oli tota tyyli full koodari loppu. Oh, hitto, tos oli hyvä ero. Saatana. Siellä se saatana se. Tos oli lähellä. Jes, kiitos Steam Overlay. Parähtikö nää? No joo. You waited for me? Oh my goodness. What the signal? Okay, let's go. Oh shit! Sai oikeesti näkynyt paljon. Hyppypelotus. En oo kääntynyt nonno tätä ympäri, fuck off! Mä tauttasin se aivan 6-0. Homestead, this is best gun in the world. Mitä vittua? That was impressive. Nice man, nice. Tuffaa tuossa auto.
Justi saa otin potilta päin sillä freimillä, kun se otti kikin. Joo. Miksi tämä vitun pyrö on skoutti? Mitä vittu tapahtuu? Se oli skoutti, jolla oli liekinheiti. Mitä vittua? Okei, tätä on ehkä vähän liian. Sain joo Ravengen. Hyi vittu! Nais, kolme sniperia holdaa siinä. Oh. Pilta tamperi, pilta tamperi. Ala, jätä sä hiljaa. 15 prosenttia. Älä läpi. Ei ne osu kuitenkaan. Ei osu kuitenkaan. Kolme. Tiesin! Mä vittu tiesin, että... Terve. Vittu. Se sai lopattua niitä vittu stikyjä spawnii. Oh my god. Oikeesti? Joo. Vittu gritty stiky oli tässä. Aha. Mitä vittua? Noin. Kyllä se alkaa asumaan. Mä sain sen spy vielä. Mä moro. Taas mä ossuin tuota spyta vittu hirveellä flekillä. Oli mun pakko taa tota. Vittu on hyvä. Miten mä
osun tätä! Mä vittu menen 360, mistä mä osun oikeasti. Nasty! Just name it. Vittu, tuosta tuli hyvää klippi. My name is Carr. Partun kys. Kys try harder siin. Siinä on kyllä ensimmäinen kerta kuuluu, että partun. I completely agree with you. We have taken the enemy intelligence.